Ihan pikkusen. Mitä suurin piirtein budjetteja, jos heitetään jotain suurin piirtein hintaa, niin on nyt mennyt tähän uuteen autoon? En minä tiedä, en mä lasken. Kaikki mitä tulee. Kaikki mitä tulee, niin menee. Se on ihan oikein. Mitä teillä on aika paljon saatu niin näkyvyyttä kuitenkin tuolla netin puolella, niin paljonko teillä on ollut katsojia näillä teidän videoilla? Se on vähän vaikea sanoa, kun sitä on levitelty, tai se on levinnyt aika pitkälti enemmän kuin YouTubeinkin, että varmaan 200–300 000 per video. Mitähän niillä saattaa olla, parikymmentä videota. Mites kuinka paljon välillä ottaa tällainen vanha Volvon rakentaminen päähän, että onko lähtenyt lapasesta, että on pakko lähteä heti paikalliseen vetämään pari tolua? Se paikallinen on aika huono, mutta kyllä välillä on niin sanotusti ottanut pannua aika pahasti. Mikäs siinä? Ihan rauhassa vaan roolissa. Kyllä tulee. Mulle ilmoitettiin, kun mua pyydettiin tänne haastattelemaan, niin sanottiin, että niin BAM se tulee. Ei, mä en tiedä, mikä se kuva katos, mutta BAM on vahvin alle. Sitten että äijä tuli tänne, mutta mistä aikoinaan lähti toi nimi? On kyllä vahvaa, mutta se lähti siitä oikeastaan vanhasta duunipaikasta, kun aina rantaruottalaisena siellä kukaan muista mun nimeä. Mä huutelin, että BAM se tuli tänne, BAM se. Ja siitähän se lähti ja siitä se idea sitten tuli. Okei, aika paljon teillä on noita videoita pyöritetty ja teidät aletaan tuntemaan, tai sähän se niinku starvaat näissä hommissa. Niin onko naiset jo pyörinyt jaloissa liikaa, että on saanut kirjoitella nimmareita rintoihin ja vastaavaa? Ei oo kyllä rintoihin kertaakaan vielä päässyt kirjoittelemaan. Mä joutunut ja on niin päin. Vai onks tää tällainen, että sieltä heti seuraava vapaaehtoinen, niin eikö tussi löydy taskusta? Löytyy. Eli jos siellä on joku nätti tyttö, niin tietenkin laitetaan nimmaria ihan mihinkä vaan. Ei laiteta, varattu mies. Mitäs kaikki on miettinyt teidän Kaattebil-videossa, että siinä oli fritsuja kaulassa ja musta silmä, niin oliko jotain ruotsalaista naista vai mikä siinä oli homman nimi? Ei se mikään fritsu ollut ja suomalaisesta miehestä se tuli. Noiden Hondan miesten kanssa kun lähtee ja muiden kaiken muun Merkelin kanssa, kun niillä on maailmalle liikenteeseen, niin tuolla on mitä vähän niinku on. Tällaista tää on. Mitä aika paljon menee kuitenkin rahaa tällaisiin hommiin, niin mitä sponsoreita teillä on? Ja meillä vai? Sulla on teillä. Ei meillä ihan hirveesti oo, että tossa on oikeastaan muutama tommonen, sanotaanko, että tuki tossa, että kansihommat tekee kansista saastumaan ja sitten Nokialla yksi semmonen Lehtosen Pasi, jolla Turvat Car-Servicessa tekee noita hommia. No se on joku hintaa. Ei oikeastaan mitään muuta, että kaikki muu tulee musta pussista. Okei, ei mitään. Kiitoksia Bamselle ja pyöräytetään seuraavaksi teidän uutta videoa sieltä. Tää tulee tää video tänään illalla nettiin vai huomenna? Tulee. Jossain välissä kun päästään vaan koneelle, niin laitetaan. Mutta ei mitään, laitetaan video pyörimään ja musa soimaan. Tää kaksovinen nyt oikeastaan tuli vähän semmoisen fiilispohjalta, että alun perin piti rakentaa sen 4-puolisen päälle. Ja nyt meni vähän näin. Nyt jatketaan kaksovinen. Okei, mitä missä tapahtumissa teitä voi nähdä nyt sitten kesällä? En minä tiedä, siellä missä auto on läjässä. Oletteko Kaattebiliin tai muihin lähes Ruottimaalle? No Kaattebiliin lähinnä ja sitten onhan meillä, tai oikeastaan osallistuu niin paljon kuin pystyy vaan, että kyllä maililla on tullut mennä, mutta jotain lähtömailia kun mitä sen kummallisemmin ei ole showhommaa. Ei tästä auto-ohjelusta mitään muuta. Paljonko sieltä nyt pitäisi kerkkua ottaa sitten irti täksi kaudeksi? En mä tiedä, 5-viitonen housutti, niin mitä se nyt alkaa tarpeeksi. Jotain 700, en mä tiedä. Okei, ei mitään. Saatiin tykki päällä ja laitetaan pyörimään uudestaan.